varsinkin kun ollaan yrittäjiä ja halutaan ikään kuin olla parempia koko aika ja aina pitäisi kehittyä ja hirveä draivi, niin et ei voi kiirehtiä. Sillä tavallaan joudutaan lisäämään sitä itsetuntemusta ja sä joudut vastaamaan tämmöisiin kysymyksiin, että mikä sulle on tärkeää elämässä ja mitä sä elämältä haluat, niin niistä sä joudut, tai sinne sä joudut palaamaan joko myöhemmin tai sitten jos tajuat lähteä sieltä heti, niin hyvä näin. Rakas katsoja, tervetuloa 10.10. järjestettävän Successful Mind-seminaarin etkoille. Me haluttiin Ainon kanssa tehdä tällainen jakso, koska siihen on noin 2 viikkoa aikaa. Ja Menestyvä mieli on sekä meidän kanavan nimi että tapahtuman nimi, mutta Lontooksi. Joten käydään vähän läpi sitä, että mitä se on. Ja Aino on tehnyt siihen meille kysymyksiä, mutta ensin se tärkein, eli tervetuloa Aino. Kiitos. Ja me lähdetään tästä pallottelemaan yksi kerrallaan ja uskon, että me kaikki saadaan tosi hyviä ajatuksia siitä, että mitä menestyvä mieli on ja miten se pysyy menestyvän. No niin, ensimmäinen kysymys, Teemu. No valmis. Sinä olet valmis, loistavaa. Katsoja varmasti kiinnostaa erilaiset henkilöt, keitä menestyvä mieli ikään kuin koskee ja ketkä voi sen tiimoilta jotain hyvää tarjota. Niin kuka on sellainen tyyppi, keneltä sä oot oppinut paljon ja ketä noiden katsojien ehkä kannattaisi seurata myös? Vitsi, toi on vaikea, koska niitä on niin paljon, keltä on tässä vuosien varrella ammentanut inspiraatiota. Et en tiedä, saako vetää kotiin päin, mutta... Ai sinua, kun pitäisi. Ei nyt sentään. Ei nyt sentään. En ainakaan vielä tykkää itsestä niin paljon, mutta kyllähän hyvä ystäväni ja kollega Kustasperin Harri, onhan se nyt ihan jäätävä kaveri siinä mielessä, että sen lisäksi, että Harri on väitellyt henkisestä suorituskyvystä filosofian tohtoriksi, niin sitten se, että se on myös poikkeuksellinen kokemus asiantuntija sen takia, että on toiminut Suomen poliisin valtakunnallisessa valmiusyksikkö Karhussa 20 vuotta, josta 10 vuotta operatiivisena johtajana, niin harvalla on varmaan jollain, mutta en minä ainakaan tiedä ketään, kellä on niin kuin tavallaan nämä molemmat puolet. Ja mitä henkiseen suorituskykyyn liittyy, niin minun mielestä on tärkeää, että kun siitä puhutaan, niin se ei pohjaudu mielipiteeseen, vaan se pohjautuu tämmöiseen tieteelliseen evidenssiin. Niin siinäkin mielessä Harri on ollut mulle semmoinen inspiraation lähde. Ja just toi, että mistä Harria voi sitten seurata. No tietysti ainakin Harrin ensimmäinen kirja mielen valmentamisella, oliko se optimaaliseen suoritukseen vai mitä? Se on tuossa takana. Mielenvalmentaja, joo, kyllä. Juuri näin. Oikein muisti. Se on nimittäin niin pitkä nimi, että niin sen kanssa on haaste. Se on tietysti ensimmäinen, mutta itse henkilökohtaisesti enkä sano tätä sen takia, että myös itse esiinnyn siinä kirjassa, vaan ihan rehellinen mieli. On toi tilannetajukirja, jonka Harri kirjoitti Helena Oomanin kanssa. Tai sitten tämä Harri Väikkäri, mä en tiedä kuin hyvin se näkyy sinne, mutta mä voin lukea tästä tämän hienon pitkän nimen. Do people get shot because some cop panic? Enchantment of individual resilience through a police resilience and efficient training program. Eli tästä selviää se menetelmä. Toki se on myös käytynä läpi tuossa tilannetajukirjassa. Joka on muuten aika loistava kirja. Mut nyt kun me on puhunut jo jälleen kerran aivan liikaa, niin kyllä mulla kiinnostaa, koska tämä Aisa-pari on nyt tässä vaihtunut, niin mulla tavallaan kiinnostaa, koska meillä on Ainon kanssa ensinnäkin eri sukupuolet, jos ei ole vielä välittynyt sinne. Toivottavasti on. Mutta sen lisäksi meillä on myös vähän ikäeroa. Aino on tavallaan, no se on ainoa ihminen, joka saa mut tuntee vanhaksi, aina kun aletaan puhumaan somesta tai jostain muusta. Mä en tiedä, onko mä tästä kauhean ylpeä. On se ominaisuus. Ominaisuus. Niin tavallaan mulla kiinnostaa se, että kun sä seuraat aika paljon myös, niin kuin, tai sä seuraat oikeastaan enemmän ulkomaalaisia. Joo.
Totta. Puhujia, mitä minä, niin, niin mulla tavallaan kiinnostaa, että eikä se nyt tarvitse toki ulkomaalainen olla, mutta että kuka sulla on semmoinen, joka sua inspiroi, ketä ehkä katsojat vois seurata? Joo, niitä on aikamoinen määrä, niin kuin sullakin. Jos mä olisin valinnut suomalaisen, niin varmaan olisin kanssa Harriin taipunut, koska hänen työhön mä ehkä eniten tutustunut. Mutta ulkomaalaisista, jos mä nyt mietin niin kuin katsojan hyödyn kannalta ehkä eniten, niin on semmoinen tyyppi esimerkiksi kuin Louis House. Joo. Se itse asiassa haastattelee paljon. Hänellä on myös siis oma YouTube-kanava ja hän haastattelee tosi mielenkiintoisia tyyppejä. Siellä on ollut kaiken maailman Tony Robbinsit ja muistaakseni Adam Grantia ja Brennan Brownia. Tällaisia, mitä me ollaan esimerkiksi kuotattu meidän jaksossa aika paljon, niin hän on päässyt haastattelemaan näitä tyyppejä. Niin hänellä on hyviä jaksoja, hän on hyvä haastattelija. Ja siellä on ihan hirveästi kullanarvoista sisältöä, jos jaksaa kuunnella vähän pidemmän formaatin juttuja. Niin sitä mä suosittelen. On raitteenvuotsa valmis kysymys kakkoseen. Tulee toinen. Mikä on sellainen oivallus viimeisen vuoden aikana, joka liittyy mieleen ja erityisesti ehkä menestyvään mieleen? Mikä on antanut sulle eniten ylipäätään? Semmoinen niin kuin asia, minkä sä oot hiffannut tai lisännyt sinne omaan elämään. Ihan mikä vaan. No niin. Ai luoja, tämä vastaus on tylsä. Mä joudun vastaan kaksi, koska ei tästä ekasta kukaan saa mitään, mutta tämä on rehellinen vastaus. Anna tulla. Me on mennyt aikaisin nukkumaan. Oppa tylsä! Eli se on siis ollut käsittämätöntä ne kerrannaisvaikutukset, mitkä sieltä on tullut. Että jopa vähän hävettää, mutta että mulla on semmoinen kausi menossa, että tämä on siis vaativin kausi, mitä mulla on koskaan ollut. Ja siinä niin ei ole vaan varaa notkua siellä illassa. Ja tosiaan ne kerrannaisvaikutukset, niin ne on ollut kyllä todella suuret. Toinen semmoinen iso oivallus on ollut tämmöinen, jos puhutaan vähän melodramaattisesti, niin tämmöinen kärsivällisyyden mestari. Minä nimittäin huomaan, että kun tulee 30 ikään ja siitä eteenpäin, niin alkaa tajuamaan, että se et olekaan niin erinomainen, mitä sä oot kuvitellut olevan. No onneksi mulla on siihen vielä vähän aikaa. niin no, tää on hyvä sparrausta. Niin sen niinku tavallaan ymmärtäminen, että tiettyjä asioita ei vaan voi oppia nopeammin. Se on aika iso pilleri nieltävänä, mutta et niinku, et se vaan kuuluu siihen prosessiin. Mulla on yksi valmennettava, joka on tämmönen suurempi johtaja, mieshenkilö, vähän reilu 50, ihan loistava mentori. Ja sen kanssa on paljon puhuttu, kun meillä on se parikymmentä vuotta ikää. Sen kanssa on ollut tosi siistiä peilata sitä, että miltä se elämä näyttää siellä ja miltä se näyttää täällä. Ja mun mielestä se, kun yleensähän aina iästä puhutaan niin kuin vähän negatiivisesti. Niin puhutaan. Niin kuin tavallaan, että sitten kun sä oot 5-5, niin aina siihen liittyy jotain negatiivista. Joo, kyllä, ja sitä niin kuin jotenkin sinne lataa aika paljon, se rupeaa pelottaa. Joo. 30 kriisi, 50 kriisi, kyllä näitä on. Niin tämän henkilön kanssa, kun me ollaan sparrattu tätä, niin mulla on tullut jopa semmoinen tunne, että ai vitsi, että on siistiä vanheta. Se on aika hyvä. Siis se on ihan, mä sanoinkin hänelle, aika arvokasta. Että uskomatonta. Mites sulla? Niin. Aika pitkä lista olisi kyllä täälläkin niin kaikkea, mitä nyt just tämän vuoden aikana on tapahtunut. Että just auttanut sikana, kun on ollut teidän kanssa tehnyt töitä, sun ja Harrin. Ja itse just kuunnellut paljon ulkomaalaista kamaa ja koko aika ikään kuin miettii, että no miten tätä hommaa ja elämää voisi elää paremmin. Mutta ehkä tärkeimpänä on ollut se, että mulla on rakas mieheni on viisaampi kuin minä itse olen monessa asiassa. Ja hän on just sanonut kanssa tästä, että ei voi vaan juosta maaliin. Vaan että on maratoni tämä homma, varsinkin kun ollaan yrittäjiä ja halutaan ikään kuin olla parempia koko aika ja aina pitäisi kehittyä ja hirveä draivi, niin et ei voi kiirehtiä. Niin mulla oli itse sama, että mä oon opetellut sitä. Matki. Mä en vaan keksin omia vasta noin. Mutta siis tämä on ollut oikeasti tärkeä asia, koska mulla on myös hyvin semmoinen kärsimätön luonne ja mä haluan asiat nyt ja heti. Joo.
niin tämä on antanut mielenrauhaa aika paljon. Mutta jos mä vastaan myös tämän omaa, niin rauhoittaminen ihan arjessa konkreettisesti, esimerkiksi kun vaihtuu tilanteesta toiseen. Et esimerkiksi jos mä teen taidehommia kanssa, esimerkiksi näitä videoita, niin mä en voi hypätä taiteilijasta valmentajaksi 2 sekunnissa. Okay, joo. Vaan mun tarvitsee saada sinne edessä muutama minuutti se, että mä pistän pään ihan plankoksi, hengitän, sitten vasta menen eteenpäin. Joo. Ja toikin on aika nopeasti itse asiassa, koska niinku sekä Harri että Hyppösen Henkka sanoi siitä kanssa, että ne on tajunnut, että ne ei pysty niinku nopeasti muuttamaan sitä roolia. Ei, ja sen joo, takia... se on vaikea. Sä et pysty koskaan antaa parasta, jos sä... niinku, että hän lasi sitä siirtymää jollain tapaa. Joo, mutta toi oli hyvä toi, mitä sanoit, että tai mistä koit vähän semmoista, että oot kärsimätön, mutta mehän rakastan asioiden pyörittelyä ja aina käydä läpi molemmat puolet, niin onhan se kyllä niinkin, että ihmiset, jotka on saanut aikaan, niin kyllä siellä on semmoista paloa, niin kuin mennä ehkä kovempaa eteenpäin kuin mitä kannattaisi. Niin, et ei se välttämättä ole niin kuin huono. Joo, Niin toki sen kanssa pitää olla hereillä ja valppaana ja sitä kärsivällisyyttä pitää harjoitella, mutta on se sitten kuitenkin aika hyvä semmoinen perusominaisuus. No niin, Aino, nyt vaihtuu roolit. Eli edelleen menestyvä mielen ympärillä pyöritään, mutta kysytään näin, että sun mielipidettä. Jos ihminen on kiinnostunut tämmöisestä mielen valmentamisesta, mielen treenaamisesta, mutta ei ole tutustunut aiheeseen, niin mistä sun mielestä sen kannattaisi lähteä liikkeelle? Yllättävän pienestä mun mielestä voi ja kannattaa aloittaa. Et se ei tarvitse heti ahmia kaikkia näitä self-help-kirjoja, mistä ollaan aikaisemmin puhuttu. Et miten mulle se oli helpointa aloittaa tutkia tätä, niin oli kiva löytää ihminen, just se oikea tyyppi, joka tiesi enemmän kuin itse, tai useampi. Et mulla se oli just mun mies, se saat auttanut mua, ja sitten varsinkin kun on tavallaan tullut toisten henkilöiden kautta se startti, niin sitten alkaa se tiedonjano ikään kuin sieltä kasvaa. Mutta sen startin pitää olla just aika ehkä jopa lempeä. Että löytyisi itseään viisaampi tyyppi, just se mentori, niin voisi olla aika hyvä aloitus. Ja siitä, että jos ei ole resursseja ehkä siihen tai että on niinku loukussa, että ei löydy ketään oikeaa ihmistä, niin YouTube, se on ollut mulle itse asiassa niinku ihan älyttömän suuri apu. Tai audiokirja tai joku tällainen, että lähtee kuluttaa vaan sitä materiaalia, niin vähitellen sieltä alkaa iskostua niitä asioita. Mutta sitten on tosi tärkeä mun mielestä kans, että ei vaan kuuntele ja lue, vaan hyvin konkreettisesti miettii, että okei, no miten mä saan tämän ja tämän neuvon siirtyä sinne mun arkeen ja lähtee sitä kautta konkreettisesti kokeilemaan. Joo. Eikä niin, että jättää kaikki vaan, että pitäisi. Mitä sinä olet mieltä, että miten ihmisen kannattaisi ihan aloittaa tuollainen, jos ei ole koskaan aikaisemmin tutustunut menestyvään mieleen tai mitenkään mielen kehittämiseen ja valmentamiseen, niin miten voisi aloittaa? No, tuohon voi vastata tavallaan kahta eri reittiä. Eli ensimmäinen on tietysti, mä nyt varastan sun vastauksen. Tietysti se, mikä resonoi. Eli tavallaan, jos mitä ikinä elämältä haluaa ja mikä tahansa niin kuin informaatio tai lähde tulee oikeaan aikaan, niin mulla esimerkiksi ehkä vähän hävettää myöntää, mutta oli aikoinaan tämmöinen salaisuuskirja, joka jolla jo... Minkälainen on salaisuuskirja? Eikö se lukenut? Joka viides amerikkalainen on se lukenut. Niin, mutta se tuli silloin siihen ikään, siihen hetkeen oikein. Kaveri sitä suositteli ja se oli mulle semmoinen tajunnan räjäyttävä, mutta onneksi ei ole sitä enää. Elikkä sillä ole väliä. Mutta sitten jos mietitään tälleen tieteen näkökulmasta, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle ihan konkreettisesti. No varmaan kysyttiinkö sitä, mutta vastaan silti. Kyllähän tavallaan tämmöinen, puhutaan hienosti tämmöisestä filosofisesta perustasta. Eli ihmiset, jotka kokee sen oman elämänsä merkitykselliseksi.
niin se on, sieltä kannattaa joka tapauksessa lähteä liikkeelle, joo, jos haluaa tavallaan niin kuin päässä jyvälle, mistä tässä on kysymys. Ja on se muutenkin hyvä, koska kyllähän siellä joudutaan vastaan, siellä tavallaan joudutaan lisäämään sitä itsetuntemusta, ja sä joudut vastaan tämmöisiin kysymyksiin, että mikä sulle on tärkeää elämässä ja mitä sä elämältä haluat, niin niistä sä joudut, tai sinne sä joudut palaamaan joko myöhemmin tai sitten jos tajuat lähteä sieltä heti, niin hyvä näin, koska se on se filosofinen perusta, mitä kaikki rakentuu, ja semmoinen ihminen, joka oikeasti tuntee itsensä ja kokee sen oman elämänsä merkitykselliseksi, niin kyllähän se kestää ihan toisella tavalla painetta, ja onhan aamulla hieman erilainen herätä, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mutta sitten olisi viimeisen kysymyksen aika, ja uskomatonta, mutta totta, niin se kysymys kuuluu näin. Mitä Aino on menestyvä mieli? Mun mielestä se on paljonkin asioita, mutta jos se pitäisi nyt kiteyttää hyvin tiiviisti, niin menestyvä mieli on kykeneväinen muuttumaan ja että se on halukas oppimaan ja muuttumaan. Mun mielestä se on niinku sen kaiken perusta. Et jos ei ole halua, eikä kykyä, eikä kiinnostusta kehittyä mihinkään suuntaan, niin olisi aika naivi ajatella, että on jo nyt menestyvä näin kuin on. Koska trendit muuttuu ja tietoa tulee lisää ja kyllä kun kasvaa, niin pitäisi tapahtua mun mielestä jotain korvien välissä kanssa. Joo, siis toihan on ihan totta ja voisikin sanoa oikeastaan näin, että jos ei semmoista halua ole, niin se on kaiken perusta, semmoinen halu kehittää itseä sitä ei oikein voi niin kuin ulkopuolelta ei kukaan antaa, mutta olisi tosi tärkeää, jos ihmiset ymmärtäisi sen vastuun, koska vastuusta irtisanoutuminen johtaa uhriutumiseen. Ja veikkaan, että sitä aika harva haluaa. Teemu, mitä on sinulle menestyvä mieli? Nyt minä yritän olla varastamatta sulta vastausta, mutta mut siis sen verran joudun pölliin alkua, että eihän siihen, siis se on todella laaja käsite, mutta sen voisi tiivistää varsinkin tänä päivänä, kun miettii tämän päivän kognitiivista kuormaa ja tämän päivän niin kuin tietotyötä tekeviä ihmisiä, niin kyllä se mun mielestä voi tiivistää tuohon resilienssikykyisyyteen. Mitä se tarkoittaa tulleen niin kuin suomeksi? Resilienssikyky, se on itse asiassa suomeksi aika uusi sana. Se tulee englannin kielestä resilience, ja sillä ei oikein ole semmoista hyvää käännöstä, mutta sillä on tämmöinen kaksoismerkitys, että se on ensinnäkin kykyä niin kuin sopeutua muutoksiin äärimmäisen nopeasti. Ja sitähän meille tänä päivänä tapahtuu. Ärsykkeitä on ihan jumalattomasti, maailma muuttuu nopeammin kuin koskaan aikaisemmin. Ja tämmöiset resilienssikykyiset ihmiset, ne pystyy tavallaan mukautumaan siihen muutokseen. Niillä on happea siellä, missä muut jäätyy tai pakenee tai jähmettyy. Mutta sitten siinä on myös tämmöinen mielenkiintoinen ominaisuus, että sitten kun se konflikti tai kriisi tai haaste tai ongelma tai muutos tulee kohdalle, niin ne myöskin pystyy palautumaan niistä. Eli ne palautuu, oppii, parhaimmassa tapauksessa vahvistuu siitä vastoinkäymisestä. Ja just kun mietitään sitä henkistä suorituskykyä, niin sehän ennen kaikkea on sitä, että miten me toimitaan paineen alla. Kyllä. Niin tämmöinen resilienssikykyinen ihminen, niin sillä on kyllä tänä päivänä helpompaa. Totta. Koska se sietää sitä epävarmuutta, mikä on koko ajan tämmöinen niin kuin kasvava luonnonvara. On. Se on semmoinen keskeinen menestyvän mielen ominaisuus. Musta meitä kiinnostaa, että mikä on katsojan mielestä menestyvä mieli. Eli voisit kommentoida tuohon alas, että mitä se sulle tarkoittaa? Mitä ikinä se sinulle onkaan, niin se on hyvä. Se on ihan ok.
No niin, rakas katsoja, toivottavasti sait näistä meidän lötinöistä irti jotain. Nämä oli tosiaan Successful Mind-seminaarin etkot, ja tapahtuma on 10.10. Tampereella. Siellä ollaan me ja pari muuta aika kovaa suomalaista puhujaa. Ja aikamoinen päivä varmasti luvassa. Suosittelemme saapumaan paikalle. Joo, tervetuloa munkin puolesta. Se on ilman muuta hyvä tapahtuma ja monipuolinen. Ja et varmaan lähde sieltä niinku tyhjin käsin, vaan voit joko hyvän oivalluksen kanssa tai sitten positiivisesti hieman ärtyneen tulla pois. Ja muista, että molemmat on hyviä. Kyllä. Mutta kiitos. Kiitos tästä kerrasta. Ja me jatkamme ensi viikolla, mutta mepä emme kerro vielä, mitä on luvassa. Nähdään sinne. Nähdään. Moi moi. Moikka.